Iron Maideniä ja kyllä mä sitä dikkasin. Mutta mä en koskaan kokenut ennen lukioa, että mun pitäisi kuunnella musiikkia kotona, mikä oli aika hämmentävää, koska mä olin kuitenkin 6-vuotiaasta asti käynyt pianotunneilla, 7-vuotiaana menin klarinettitunneille ja se oli ihan ykkösharrastus. No se, että hittimittarista kuulin Over the Hills and Far Away -biisi joskus 80-luvun puolivälissä, niin oli kyllä valtava kokemus. Se jotenkin aukasi ihan uusia maailmoja. Minä tunnen asiat valtavan voimakkaasti, niin hyvät kuin pahatkin, ja tuntuu usein, että siis se pakahtumisen tunne on niin valtava päivittäin, niin musiikin tekeminen helpottaa, auttaa viemään eteenpäin. Lopullinen niitti oli ehdottomasti 96, kun sitten löysin tämän biisin kirjoittamisen. Ja silloin syksyllä kyseisenä vuonna niin Nightwish sai alkunsa ensin akustisena projektina. Siitä ihan muutaman kuukauden päästä sitten lähdettiin tamppaa vähän raskaammalla tatsilla. Sillä tiellä ollaan edelleen. Meidän bändi koostuu 5 hyvinkin erilaisesta yksilöstä luonteeltaan, jotka suurimman osa ajan täydentää toisiaan, mutta joskus tulee sitten rutinoita ja näin sen pitää ollakin. Ja jokainen on käynyt läpi valtavan koulun, oppimisprosessin. Marko nyt on käynyt se jo paljon ennen kuin me edes tutustuttiin. Mutta ihan henkisellä kuin käytännönkin tasolla, mitä bändissä oleminen vaatii, mitä tällainen elämä vaatii, niin kyllä jokainen on käynyt aika lailla vaikeimman kautta sen. Ja se harmonia, mikä me nykyään ollaan saavutettu, niin se on näiden viimeisen 4-15 vuoden tulos. Jokainen bändin jäsen, niin nykyinen kuin Exekin, on käynyt läpi sen oman kurimuksensa jossain vaiheessa. Mulla se oli vuonna 2000-2001, kun ei jaksanut enää, ei kerta kaikkiaan jaksanut, ja tuli tehtyä vähän hätiköityjä päätöksiä, että tämä nyt on tässä. Silloin 10 vuotta sitten se oli vaan, meillä ei ollut siihen aikaan manageria, itse joutui hoitaa kaikki käytännönkin asiat. Ja siinä oli, no nyt oli kaikenlaista, valtavasti keikkoja, jotka nyt ei ollut ehkä ihan parhaasta päästä, ja hirveä hoppu ja kiire ja paine, ja sitten siellä oli bändin sisäisiä kärhämiä ja kaikki mahdolliset listasta A:sta Ö:hön. Bändi oli vasta 4 vuotta vanha, mutta niin nopeassa ajassa oli tapahtunut niin paljon, että jengi ei vaan pysynyt perässä enää. Sitten kun me oltiin ihan amatöörejä, siis
täysin amatööriä ja noviiseja, että miten hommat pitää hoitaa ja millä tavalla asioihin pitää suhtautua. Niin se vaan hajosi käsiin. Ja sitten siinä itsekin vaan hajosi, että antaa olla. Tyhmä ratkaisu. Niin kuin on monta kertaa tämän bändin historian aikana huomannut, että niin itsensä kuin muidenkin kohdalta, että tarpeeksi kun koetellaan ja tarpeeksi kun tapahtuu, niin ihmisellä on tietty murtoraja, jonka jälkeen ei pysty enää ajattelemaan rationaalisesti. Ihmiseltä vaan loppuu. Loppuu voima, järki ja henkinen sietokyky. Ja sitten ihminen vaan hajoaa. Ja alkaa käyttäytyä kummallisesti. Toivottavasti näitä ei tarvitse enää koskaan kokea. Ne on nähty ihan tarpeeksi monta kertaa nyt 15 vuoden aikana. Oma lapsuus ja lapsuusmuistut, tällaiset asiat, niin ne on se kaikkein suurin voimavara ja inspiraation lähde, mikä mulla on. Varsinkin huonona hetkinä ja silloin kun biisejä kirjoitan. Hyvät ystävät, jos joku teistä aikoo ilmaiseksi juomanlaskijaksi, niin neuvon häntä pitämään silmällä väkeänsä ja antamaan hänelle vain yhden asian kerrallaan toimia. Te olette virallisesti jonon viimeiset. Minkä takia ylipäätään tulitte seisomaan keskellä yötä jonoon? No, Nightwish funny. Mä en kuuntele mitään muuta. Mitä on kuullut, niin ihan hirveän huikea tulossa, niin ihan järjettömän kovat odotukset. Mitä tuossa on nyt muutama biisi kuultu ja mitä on julkaistu, niin ihan mahtavat fiilikset siitä. Odotukset on tosi korkealla. Ihan mahtavaa. Viimeksi näin Hartwall Areenalla, mitä se nyt olisi ollut 2009 finaalikeikalla, niin vihdoin pääsee näkemään bändiä vielä lähempää. This is like nothing I've ever seen before. And it's midnight. I should be in bed. The Beast is out. It's fantastic. It's an absolute dream. I mean, look at this. Yeah, marvelous. Quick question. Yeah. How does it feel like now the album is finally out? Yeah. Yeah, you just want to cry. Of joy. Yeah, it feels great. Of course it does. We are really happy and excited. It's just wonderful. Well, there's a year of touring to come. But there's places that you haven't been before, like Ukraine, right? Incredible places that we've never been before. There's the 70,000 tons of metal cruise as well, which is a ship in which there's going to be 2 concerts around the Cayman Islands, around the Caribbean, and Australia, Japan, some really brilliant places that we're going to. And first time you're going to Ukraine, right? Ukraine, yeah, we're in Kiev. Never been there. Looking forward to that. Yeah, fantastic.
nyt. Tuollaista on tulossa. Ja nythän on niin, että me ollaan lähdössä maailmalle. Jos et tuu keikalle, me tullaan ohimennen käymään teille himaassa. Mutta mä tykkään vähän siitä niin kuin bassoa soittava hevari. Siinä on jotain bassoa soittava hevari. Se on melkein raamatullista. Sana Jumala pitäisi poistaa ja pistää siihen bassoa soittava hevari. Ja 4. päivänä bassoa soittava hevari keksi basson 4. kielen. Ja oli sitä mieltä, että se riittäköön. 5. päivänä bassoa soittava hevari loi työkkärin. 6. päivänä bassoa soittava hevari loi muut bändin jäsenet, että edes joku bändistä saisi pillua. Ja 7. päivänä bassoa soittava hevari keksi itse tyydytyksen. Sitten hän lepäsi. Sitten hän heräsi ja muisti keksineensä itsetyydytyksen. Sitten hän itki, sitten hän lepäsi. Ja tähän loppuu Marko Tapani Hietalan evankeliumi. Kiitos Marko, kun sain roustata sua. Sä oot näyttänyt nyt koko Kuopiolle, että sinussa on vitusti munaa. Valitettavasti ne on sun perseessä, mutta kuitenkin. Kiitos Marko!